Jackson ja 40 Tyrell Nelson. Nokian viisikko, 54 Sono Mario, joka voittaa ylösheito, 26 Dragan Labovic, 5 Jalen Felton, 28 Aapeli Alanen ja vielä 17 Niko Mattila, kun pallo nyt Feltonilla. Hänen aikeensa tekee kuitenkin tyhjiksi Jackson ja siitä karkaa ottelu avauskoriin komeaan donkkiin ilman vaan sellaiseen. Numero 1 Donte Thomas näkö OTP johtoon 2-0. Labovic korille Nelsonia vastaan. Ei tuosta kuitenkaan vielä tulosta. Pallo jää Nokialle. Loistavasti löytää Alanen korin alta Labovicia näin puntin tasan 2-2. Hieman huolimaton on Jackson syöttö siihen Nokian puolustus väliin. Näin tulee Felton. Ruokkii O'Maraa ja tämä järkelemäinen sentteri nostaa vierasjoukkueen 4-2 johtoon. Nelson, Jackson, Langford kaukana korista pelataan tällä hetkellä. Nikkanen Langfordille ja tuo niitä Langfordin omia etäisyyksiä. Nyt kuitenkin takarautaa ja pallon repii O'Mara. Jälleen Felton ruokkii O'Maraa. Ja siinä Kevin Langfordin rooliksi jää lyödä O'Maraa käsille. Siitä Langfordille tämän ottelun ensimmäinen virhe. Ja peräti 208 senttinen Sean O'Mara heittämään kahta vaparia. Ensimmäinen pehmeästi naruihin. Ja hyvää on jälki myös O'Maran toisessa vaparissa. Näin tilanne 2-6, 1,5 minuuttia on ehätetty Steveco Areenan parketilla kirmata. Nikkarinen. Langford. Hyvin pysyy O'Mara. Langfordin kyydissä. Levypallo Alaselle. Labovic. Ja viedään Lapovicilta pallo, Jackson. Ja kepeät ovat myös Jacksonin jalan. Äsken se nähti jo Tomasin kohdalla näin. Jackson kaventaa tilanteeksi 4. O'Mara, hyvin kuitenkin Mattila saa levypallon. Ja Jalek Felton vapaa kolmonen, se pussiin 4-9. Langford, Jackson, eikä onnistu myöskään levypalloon liidannut Nelson tuolta koriin tippaamaan näin Mattila. Oltiin Labovicille. Malttaa Labovic syöttää ulos. Mattilan vasuri puhuu. Levypallo Byron Nelson. Thomas. Pitkä kakkonen. Melkein koriin. Siitä kuitenkin pisteet tulee kokemukseni mukaan aika vähän. Felton. Se asti luki siinä O'Maran liikkeitä. Nyt Mattila helposti Nikkarsen ohi. Hyvin liikuttaa tällä hetkellä PC-Nokia palloa. Ja näin vaan Aapeli Alasen kolmonen menee kun meneekin sisään. Ja tilanne nyt jo 4-12. Vierasjoukkue PC-Nokialle. Näyttävästi ja ennen kaikkea tehokkaasti pyörähtelee Aapeli Alasen ohitse tilanteessa Jonte Thomas pallokoriin ja siitä Alaselle vielä kiistaton virhe. Se on Alasen ensimmäinen virhe ja näin joukkueen virheen tasan 1-1 ja Thomas heittämään tuota ansaitsemaata bonusvaparia. Sekin osuu 7-12 ja Thomas tehnyt nyt 5 pistettä.
Pelton. Alanen kolmonen. Ja jälleen osuu Aapeli Alanen. 2-3 perä. Miehen tilillä nyt siis 6 pistettä ja lukemat 15-7, kun Nelson hyödyttää Lapovitsi hänelle antaman tilan. 9-15. Pelton, joka on tosiaan paljon pallossa, nyt Alanen korille ja näyttää siinä jo vinkiksi tuomareille, että kyseessä oli heittotilanne. Jackson tuo virheen saaja. Tuomari Joona Haaja kuitenkin Alasen kanssa eri mieltä siitä, että heittotilanne ei Haajan mielestä ole kyseessä. Jälleen Alanen malttaa hyvin tuon Jacksonin torjunnan väistää ja erittäin vahva alku paitsi PC Nokialta, niin myös erityisesti Aapeli Alaselta miehellä kasassa jo 8 pinnaa, vaikka vasta vajaa 5 minuuttia on pelattu. Ja näin voimakkaasti syöksyy korille ja vielä voimakkaammin lyö pallon alaspäin. Jotte Thomas, joka hänkin on saanut erittäin väkevän startin. 11-17. Molemmat joukkueet edelleen avausviisikoissa. Pelton, hänellekin jo toinen kolmonen. Miehen tilillä nyt siis 6 pistettä. Pelton tosiaan 2 peliä ehtinyt pelata. Nokia paidassa vasta 20, erittäin lahjakas ja mielenkiintoinen pelaaja, jonka hyökkäystehoista on saatu jo noissa 2 aiemmassa ottelussa viitteitä. Mies taisi ensimmäisessä kuritikäden pyytissä takoa 31 pistettä. Joku hyvinkin haluaa näitä pelejä tänään vielä tämän lisäksi katsoa. Nikkarinen, Langford jälleen haetaan Thomasia ja nyt Thomasia rikkoo Jalek Felton. Nelson, Langford. 3 pistettä, Kevin Langford. Hyvin polttoon siinä Nelson. Pallosta vielä on puolustusta luopua. O'Mara. Askel rike. Hyvin viettä tuosta Langford. Langford puolusti. Tänäänhän varmasti yksi niitä mielenkiintoisia aspekteja tässä kamppailussa on se, kuinka 2 varmasti korisliigan fyysisimpiin lukeutuvaa joukkuetta toisistaan eroa koettaa tehdä. PC Nokian 2 Labovic O'Mara ja KTPn vastaava Langford Nelson ei paljon huonommaksi jää ja KTPn tuolla takakentällä Anton Nikkarisen ja juuri kentälle tulee Michael Pouncin muodossa esimerkiksi. Kova taistelu siellä korin alla ja tilanne jatkuu PC Nokian päätyrajalla. Nokialaisilta kentälle tullut korva 3 Aleksi Kantonen ja 7 Teemu Tuonen, jotka myös molemmat tuossa edellisessä ottelussa esiintyivät edukseen. Ja KTPltä kentälle tullut Joonas Lehtoranta kuittaa siitä itselleen ensimmäisen virheensä KTPllä. Pidetään 3 Nokian 2 vastaan. Pelton. Tuo heitto nyt kuitenkin ohi ja itselleen levypallon repii siitä Langford. Lehtoranta sen verran ehkä tuo järkelemäisen O'Mara blokkiukka. Lehtoranan heittoon vaikutti, että se raudoista pomppi ohi. O'Mara nyt penkille ja Nokialla ja miksei jo korisliigassakin aivan kulttipelaajamaineeseen nousu Dragan Labovic takaisin kentälle. Ei saa bounce tuolta Nikkarisen syöttöä näin peliväline, joka on tosella. Tarjoilee screenin, kantoselle aukeaa, kun aukeakin siitä väylä aina
korille asti leijappi sisään ja ero jälleen 10 pisteessä. Langford. Labovic tökkii pallo häneltä. Thomas. Nyt on hyökkäys aikakin jo käymässä vähin ja Nikkarisen kolmonen. Ei korja. Ja näin nopeasti Nokialta kentälle myös numero 4 heiton ottava Juan Davis Jr. Alkukaudesta Raholan pyrkivän riveissä pelannut, mutta toki nokialaisten kanssa harjoitellut. Davis on nyt jo kotvan aikaa ollut niin sanotusti PC Nokian korisliiga miehistöä. Langford. Ja näin on Langford. 15-24 ja Langford tehnyt 5 pistettä. Hilton, Davis, Thomasia vastaan ja siitä Henry Hilken löytää virheen. Sen saa Dontta Thomas, on hänelle ensimmäinen virhe ja tuo virheen myötä täyttyy KTP-basketin joukkueen virheen salve. Nokia vaihtaa, Aapeli Alainen palaa kentälle samoin kuin Niko Marttila ja Jalek Felton nyt ensimmäistä kertaa penkille ja huilaamaan myös numero 3 Aleksi Kanton. Mattila kohti koria ja puolustaa tilanteessa kentälle tullut numero 21 Markku Rautasalo, kun Davis raastaa itselleen pohjakkaan levypallon ja nostaa siitä arvokkaan korin. Tuo virhe menee Niko Mattilalle, joka jalat siinä eivät aivan Rautasalon kyytiin ehtineet. Lehtoranta pyytää screenin Nelsonilta. Screeni onkin hyvä ja siitä ainokkaasti Jordi Lehtoranta purjehtii korille asti ja kaventaa ero 8. Davis aivan vapaana. Nyt ei ole lähelläkään tuo kolmonen. Nelson. Ensimmäisestä syötöstä lähti Nelsoninkin heitto. Ja Sulonen. Nyt on tähtäimissä muutaman viimeisen heittoa ja ollut rutkasti petrattavaa ja siitä virhe. Numero 17. Niko Marttila, se on Marttilan toinen virhe ja nyt jo myös PC Nokia neljäs joukkueen virhe. Minuutti 9 avauskyppiä jäljellä, kun vierailija PC Nokia tehnyt jo 26 pistettä ja johtaa tätä kamppailua 8 pinnan turvin. Rautasalo. Jälleen hyvä skriini Nelsonilta. Jackson koritekoon ja häntä tilanteessa rikkoo Juan Davis ja näin joukkueen virheiden ollessa täynnä Jackson heittämään kahta vapaa heittoa. Jalen Jackson, joka aloitti kauden Seagullsissa, vaihtoi sen jälkeen tänne KTP ja tämä on nyt miehen neljäs kamppailu KTP-riveissä. Ensimmäinen vapaaheitto ohi. Jackson on tehnyt keskimäärin 17 pinnaa näissä pelaamassaan kolmessa ottelussa, eli varsin kelpotilastot, kun vielä syöttöjä on plakkarissa 4,7 ottelua kohdalla levypalloillakin 6 kappaletta, niin varsin hyvän korvaajan KTP löysi Kreikkaan lähteneelle Matt Williams. Labovic. Ei mene ja levypallo lopulta Jacksonille. Ja Jacksonin käsi käy ja toimii myös kauempaa. Jacksonilla kolmonen tärkeä sellainen kori ja 22 sekuntia. Tämä on neljäs jäljellä.
liki saman verran nokialaisilla hyökkäysaikaa kuin Peltonen. Tää palloa, tästä saa mihirastuksesta päädytään. Peltonen ottaa, uskaltaisin sanoa, suhteellisen niin sanotusti kovan heiton, koska siitä nyt vielä kotkalaisille jäi aikaa hyökätä. Tuo kuitenkin koheloi Jackson, joka ei kunnon heittoa tuosta ensin haparoitua pallosta aikaiseksi saa. Ensimmäinen neljäsosa kamppailusta paikkaa pelaa. Täytyy melkein eurooppalaisista säännöistä alkaen kaikki opettaa. Joka tapauksessa Tuominen sanoi, että kyseessä on erittäin mielenkiintoinen pelaaja, jonka niin kuin muotisana kuuluu, upside on varmasti todella merkittävässä roolissa tuossa hankinnassa ollut. Nyt peli kuitenkin on käynnissä. Jackson, Nelson. Se ei olisi ollutkaan välttämättä pelikirjan ykkösivulla tuo hyökkäys sommitelma, niin väliäkö sillä. Nelsonin heitto oli tehokas siitä. Kakkonen tauluun ja nyt ero enää 2 pistettä, kun O'Mara pyörähtelee. Heittää kuitenkin ohi ja näin KTP:llä tilaisuus tasoittaa ottelu, tai mikäli tuo bounce 3 osuu, mennä jopa johtoon. Ei se tällä kertaa osu ja siitä pallo Labovicin isoihin kouluihin. Jälleen pelataan sisään O'Maralle. Langford tällä kertaa kuitenkin tuottotaistusta vahvempi. Ja loistava on Jalen Jacksonin syöttö, näkee keskikaistaa rekaalle juoksevan Langford, jolla on helppo työ tuosta namun passista tämän kamppailun tasoista. Pelton malttaa viivyttää hienosti tuota heittoa niin, että Rautasalo niin sanotusti leijuu siitä edestä pois ja nyt jälleen Nokia jo. Aivan ei nyt Jacksonin heitto uponnut ja kovaa tullaan toiseen päähän. Pelton. Kova kori Jalen Peltonilta ja mies karjuu tuolla parkettilla tyytyväisyyttään. Rautasalo hyökkää tuonne maalattulle alueelle. Saa sieltä Dragan Labovicille virheen. Se on Labovici ensimmäinen virhe. Nokialta kentälle Kantonen. Rautasalo. Langford screenin takaa kolmoseen. Levypallo Davis. Alanen ohittaa Jacksonin. Hetken näytti, että tuo Jacksonin torjunta on puhdas, tai ainakin, että siitä ei virhettä vihelletä, mutta kyllä sieltä Joona Haajan pilli soi. Jacksonille virhe on toinen, ja Aapeli Alanen lahtelaisen koriskoulun kasvatti heittämään kahta vapaa heittoa. Puolellisen keskittymisen jälkeen Alanen naulaa toisen koriin. Siitä tuomiona potku. KTP vaihtaa Dobson Thomas kentälle ja Langford penkille. Rautasalo. Thomas sisään Nelsonille. Lehtoranta. Nelson. Hyvin kierrätti KTPn palloa lopulta. Nelsonin hypäri kuitenkin tulokseton. Davis 3.3. miehelle tänään. Ja toistaiseksi sihti ollut heikonlainen. Thank you.
Lehtoranta hukkaa pallon. Tämä on Pelston, joka ruokkii Davisia. Davis donkkaa joukkueensa 8 pisteen johtoon. Nopeat ovat Jalek Peltonin kädet. Tarkkana saa KTP:n takamies Markus Rautasalo miehen puristuksessa olla. Mitään yltiöaggressiivista tuo Peltonin puolustaminen ei toki missään tapauksessa ole, mutta siitä on mies tuntuu kärkkäästi hamoava. Nyt Rautasalo kuitenkin miehen ohittaa ja saa siitä vapahkon heiton, joka tällä kertaa menee ohi. Alanen kompuroi hieman pallon takaisin kauemmas korjasta nyt sisään. O'Mara näkisin tämä Korisliigan kuukauden pelaajaksikin syksyllä valittu O'Mara tuosta korin nostaa ja tehnyt 6 pistettä. Askel rike tuota Nelsonin korjaa ei hyväksytä. OTP vaihtaa kentälle Nikkarinen ja Nokialta kentälle Lavovic. Hyvin lukee Alanen KTP-puolustuksen liikkeitä ja oikea valinta hyökätä korille siitä Tyrell Nelsonille ensimmäinen virhe. Kantonen, Lavovic pitää pallon Peltonille, joka hyökkää korille. Heitto ohi, mies saa kuitenkin vielä levypallon. Ja siitä TVK-areenan riemastuttava virhe Tyrell Nelsonille. Mieti Hilke näkee tuon Nelsonin torjuntayrityksen osuneen Peltonien tuonne päälakeen. Peltonin toinen vapaa heitto koriin. Miehen saldo nyt 14 pinnaa. Peltonin piste keskellä tosiaan näissä kahdessa pelaamassaan Korisliigamatsissa on toistaiseksi 26 pistettä. Ja ne ovat syntyneet vielä aivan kelpotarkkuuksilla. Kakkoset liki 50%, kolmoset 41% vapaa heitot. 90%, 6 korin johtanutta syöttöä ja 3,5 levypalloa. Tomas helpohko siitä. Davisin ohi. Korilla ei hyväksytä, vaan Pekka Saros näkee tuon virheen tapahtuneen ennen heittoa. Ja näin mennään sivurajalle. Tuo virhe on tuon Davis juniorin toinen. Jackson, Langford. Ja siitä Nokia riistää pallon. Alanen, Lavovic. Kaksikko. Ja nyt korille Kantonen ja pallolevyn kautta pussiin 26-39. Ero 13 pistettä. Se on suurimmillaan tässä ottelussa. Kun Kantonen hiillostaa Nikkarista, Langford ei käytä tällä kertaa. Langford, joka noissa keskeisyyksistä on varsin hyvä heittäjä. Lavovic, nopea kolmonen. Davis vahvasti levypallossa. Peitto on siinä Dante Thomasin pallokoriin ja siitä vielä Thomasille virhe. Ja se on Dante Thomasin toinen virhe. Juan Davis juniorin yhdellä vapaa-heitolla. Siinäkin tähtäin on kohdallaan 26-42 ja pallo nyt Antto Nikkarisella.
vapaa kolmonen Nikkariselle. Tempo kenut takamies käyttää tehokkaasti. Tärkeä onnittuminen. 29.42. Ei osu Pelton. Sotto Tovas repii levypallon ja nopeasti tulee KTP. Rautasalo kulmaan Nikkariselle. Atto Nikkarinen haastaa Niko Mattilaa ja ei ehätä Mattila tuossa Nikkarisen kyytiin, vaan siitä miehelle jo kolmas virhe. Ja saman tien Pese Nokian päävalmentaja Ville Tuominen reagoi tuohon Mattilan virheeseen mies penkille ja Kantonen hänen tilalleen. Nikkarinen vastaan Labovic. Aivan vapaa kolmonen. Totte Tomasille. Ja siihen rakkaisee. Rakkaisee Nokialta kulta näitä laumaa tuosta. Kolmella pisteellä. Davis joko nyt. Ei vieläkään takarautaa. Ja korkealta hakee Totte Tomas itselleen levypallomerkintä. Nikkarinen. Ylhäällä on tuossa tilanteessa myös Jackson, joka yrittää tuon Nikkarisen heiton. Korin tipata ei siinä tällä kertaa kuitenkaan. Kantonen ja hyvää työtä tekee tällä hetkellä. Markus Rautasalo Pelkkonen pallottamana pitämisessä. Tämä oli myöskin Peltonin syöttökorille leikanneelle Labovicille, jota siinä KTP Jackson joutuu rikkomaan, ja siinä missä äsken Niko Mattila sai kolmannen virheensä, niin nyt tuo Jacksonin virhe on miehelle illan kolmas. Jackson näyttää, mikäli elekieltä tulkitset Tomi Kamiselle, että ei tässä mitään hätää ole, että pidän vaan kentällä, en ota neljättä virhettä. Kamine taisi hätää tuohon kuitenkin jo reagoida, ja Michael Hoppa Bounce oli valmiina tulemaan kentälle, ja näin tuo vaihto myös tapahtuu, kun pallo sukkaan menee. Langford näytti jo siltä, että mies tuossa hyppyheitto ottaa käänsä kuitenkin viime hetkellä syötäksi, koska näki korinalla Totte Tomasi olevan vapaana. Tuo kannatti. Tomas nostaa KTP-pistettä pisteen päähän. Ja Tomas tehnyt jo 12 pistettä. Se on sitten KTP-pistettä tänä iltana. Pelton hukkaa pallon. Tomas karkaa ja nyt todennäköisesti nähdään. Suhteellisen hillitty donk. Ja nähtiinkin toivottavasti kamerat tehtivät tuohon liki saman prosentin. 20 levypalloa nokialaisilla ja ainoastaan 3 pallon edellä. Näin KTP kokeilta prässissä. Sen Nokia kuitenkin kuttaa ja kartoi aina tuonne alueelle asti. Näin saadaan pallo Peltonille, jonka pallottomana pitämisessä joukkue tosiaan tällä hetkellä. Ja siinä illan toistaiseksi kovimmat aplodit perään Markus Rautasalo, joka erittäin tyylikkäästi torjuu Aleksi Kantosen heiton. Anteeksi, ei tietenkään Rautasalo virhe minulle. Torjuja oli kentän numero 10. Janne Lehtoranta tietenkin pahoittanut tuosta. Torjunta oli kuitenkin todella näyttävä. Niitä kuitenkin Lehtoranta ensimmäinen virhe ja Alanen jälleen vapaa heittoja heittämässä. Tarkkaa työtä Aapeli Alaselta tällä kertaa vapaaehtoviivalla. 36-45, eli ero kasvaa 9 pisteessä. Paura. Tasapainoinen kolmosen. Mieheltä se tuottaa tulosta. Selkeä 6 pisteen päähän ja tuosta. Ja Pautsille illan avauspin. Alanen, Pelton,
Slavovicille. Kokonaan täydellistä puolustustyöskentelyä siinä tilanteessa. Kotefei Kevin Langfordilta, joka täysin teki Dragan Lapovicin asettomaksi. Nyt tullaan jo toiseen päähän. Thomas malttaa mielensä, ei lähtenyt tuolta vielä heittoon. Janne Lehtoranta. Ja siitä virhe. Kalek Peltonille. Jo Peltonilla. Toinen virhe ja PC Nokia. Neljäs joukkuevirhe. KTPlle joukkuevirheitä. Viisi. Thomas, joka on tänään ollut todella aktiivinen ja paljon esillä molemmissa päissä kenttää. Nikkarinen hyökkää Lapovicia vastaan. Pitkät ovat kuitenkin Lapovicin kädet ja mies tuon Nikkarisen heiton torjuu. Pallo jää KTPlle ja hyökkäyskellossa 3 sekuntia. Toista kymppiä kaikkinensa jäljellä nyt 49.3 sekuntia, kun bounce ei vielä heittoa ota. Janne Lehtoranta se ottaa takarautaan. Myös pallo kuitenkin lopulta Langfordille. Nikkarinen Langford takaisin Nikkariselle ja Antti Nikkariselle erittäin mieluista tehtävä tuo vapaa vastapallo kolmonen. Kukottaa Semekko-areena yleensä. Palkinta Davis, Alanen, Felton ja O'Mara KTP:llä. Langford, joka kunnostaa O'Mara. Janne Lehtoranta, Antti Nikkarinen, Mike Bounce, Dante Thomas. Erittäin aggressiivista on tällä hetkellä joukkueen puolustaminen. Ja kyllä, epäisäkuuteen kuljetukseen siinä Nikkarisen purjetukseen. Aleksi Kantonen, 19.7 jää näin. Kotijoukkueen KTP:llä aikaa värkätä kavennus tai vaikkapa tasoituskori. Pallo Thomasille, joka, kuten tuli jo tuossa äskenkin sanottu, vaikuttaa oikein pursuavan peli-iloa tänään. Langford, screeni Nikkariselle siitä kolmonen, takarautaan. Tuo Davis korkeimmalla tuota levypalloa hakemassa. Saa pelattua pallon vielä omilleen, Apelialan ei tuossa kirkaan. Heittoon enää pääsi näin 20 minuuttia. Stelepareilla pelattu KTP 42, PC Nokia 45. Se ottelu aloitti yksi muutos Janne Lehtoranta Jalen Jacksonin, jolla 3 virhettä paikalla. Lapovic. Ja hyvin pitää Nikkarinen Niko Mattilan irti pallosta. Peliväline O'Maralla. Alanen. Ja Alaselta nappaa vauhdin pois käsillään. Kevin Langford, sen näkee tuomaristo. Se on Langfordin illan toinen virhe. Ja Jalek Felton antamaan sivurajan heittoon. Pelaa suoraan postiin O'Maralle. Jolle tehdään nyt tilaa, hyökkätään Langfordia vastaan. Tuotilan O'Mara erittäin hyvin hyödyntää pallokoriin ja ero 5 pisteeseen. Nikkarinen loistava syöttö Nelsonille. Ja Tyrell Nelson ottaa siitä ihan 6 pisteen. Mattila pyytää O'Maralta screenin. O'Mara vielä takaisin Mattilalle, Kaarelle, Lapovicille. Ja Lapovicin ranne puhuu, mies pääsi täysin vapaasti tuo kolmosen ottamaan. Ja siitä Lapovicille illan ensimmäinen onnistuminen kaaren takaa. Tuo oli Dante Thomasilta kaikkineen suhteellisen huono suoritus ja mies kruunaa sen vielä tappaamalla siitä 3. virheensä. Alanen, Lapovic,
Alanen korille ja pallon koriin. Kova kori Aapeli Alasella. Nyt Tomas Alasta vastaan. Alanen lentää takapuolelleen. Saa siitä kuitenkin virheen. Se on Alasen toinen virhe ja Dante Tomas heittämään vapaaheittoja. Aapeli Alanen vaikutti siinä sen verran erotuomaritrion tuomiota kyseenalaistavaa, että mielestään Tomas häntä kädellä tuonne parkettiin töytäisi. Tomas osuu ensimmäisessään. Ja Tomas tehnyt nyt illan korkeimman pistemäärän 15 pistettä. Toinen osuu näin saavuja 16 pistettä. Ja kun Tomas on tällä kaudella nakutellut 15,8 pinnaa keskimäärin, niin tuolla jälkimmäisellä vapaa-aiheella mies jo tuon oman keskiarvonsa ohitti. Ja siitä keskialueelta nappaa virheen Nikkarinen. Antto Nikkarille toinen virhe ja korjataan ensimmäinen virhe ja KTP 3. Loistava syöttö Niko Mattilalta Peltonille, joka irtoaa vartijastaan Lehtorannasta ja nostaa myöskin oman pistesaldonsa nyt 16. Bounce. Hyvästä paikasta pääsee Bounce 13 yrittämään Lapovitsille lentopalloja näin. Alanen O'Maralle ja pehmeä touchi on O'Maralla pallon takarautaa siitä takarauta puoletuksella 2 pistettä. Puree Langfordin screeni. Janne Lehtoranta heitto kuitenkin ohi ja O'Maran kautta palataan Peltonille. Sieltä Niko Mattilan vasuri puhuu O'Mara repii väkisin pallokoriin ja tilanne nyt 46-58 eli 3 pisteen taukojohto on kasvanut nyt jo 12 pisteen vielä. Antto Nikkarinen kaikessa rauhassa Moni Mattila, jolla sitten on 3 virhettä. Siitä Nikkariselle pakkin. Kiista pallo. Molemmat joukkueet vaihtavat Nokialta kentälle Davis ja Kantonen. KTP:ltä puolestaan numero 2 Jalen Jackson. Nikkarinen, jolta Pelton on päästy pallon nappaamaan. Langford. Lapsuttaa siinä, mutta se alas ja pallon ei jälkeen kotiin. Kerokka menee jälleen yksi. Aapeli Alanen ei ole päässyt sieltä heittoa vielä lähtenyt. Pallo jää Davisille, nyt takaisin Alasille. Siitä puolustuspiste Mike Bouncelle. Alasen heitto jää pahasti vajaaksi ja mies. Päätyrajalla. Ja hyökkäysaika oli käynnissä.
niin vähin, että siitä kunnon heittoa ja alainen saa. Nyt Langford kolmosessa. Toisen vetuun jälleen jo viiden pisteen päälle. Ja niin vain saa alainen pidetty on palvoin kentällä. Jackson. Kärkkäänä hakemassa riistoa. Toistaiseksi ainakin vielä toiseen ohjeen, mutta kuitenkin varjeltu 9 sekuntia. Heittokellossa. Melton. Davis. Hieno heitto lähdettävä. Siitä se Davis ottaa ja tehokasta jälkeä pallokoriin ja ero 7. Jackson. Langford. Nelsonille. Hyvin pelaa tekee. Nelson viimeistelee. Kori ja O'Mara saldo jo 14 pistettä. Hieman on staattista nyt potenteen hyökkäys. Kautsille siitä kuitenkin kolmosen paikka. Vajark jää ja Amelialainen poikki. Pallo ylös. Jacksonia vastaan. Jolle levypallo. Jackson lähtee ennakkoon. Määrää haastamaan siinä. Määrä kuitenkin torjuu. Siellä Jackson heitä. Pelton kaunis viimeistely edeltä. Jälleen näytti siltä, että viimeiseen asti katsoi, josko sieltä apupuolustus tulee miehen kiinni ja pääsee pallon O-määrälle tarjoilemaan. Näin ei käynyt, mutta mies sai itse korin tehtyä. Nyt KTP hieman apuilevaa on joukkueen hyökkääminen tällä hetkellä. Siitä kuitenkin Langford heiton saa ja häntä tilanteessa Davis rikkoo, se on Davisin kolmas virhe ja olevat joukkueet suorittavat vaihtoja. Joonas Lehtoranta kentälle KTP:stä. Samoin kuin kentällä myös Dante Thomas, Labovic. Kasvonen, Davis, Pelto. Nokian viisikko. Tänne on tehnyt nyt 14. Labovic eturautaan, Keilan Jackson korkealta levypallo. Langford, pallo lopulta saadaan Thomasille, tai melkein saadaan. Siitä menetys KTP:lle. Labovic. Davis. Pääsee tuon hyökkäyksen hakemaan Melton. Hänessä kiinni bounce. Heittotila Peltonille löytyy. Levypallo Langfordille. Langford. Davis menee tuohon Langfordin harhautukseen ja nappaa siitä itselleen kolmannen virheen. Taisin äsken erheellisesti sanoa Davisin edellisen virheen olleen kolmas. Kolmas virhe taisi mennä O'Maralle. KTP vaihtaa Langford, Benkille ja Nelson. Vielä yhtä kokoa isompi KTP-sentteri Langfordin tilalle.
Jacksonilta hyvä syöttö Thomasille, joka väistää O'Mearan torjunta ja näyttävästi pallo. Pallo pori, ero 5 pistettä, 2-2. OTP puolustajan kouraus on korille, ryhynkori siinä sen verran heilattaa, että Mattila heitto ohi, mutta sillä ei väliä, koska tuo levylyönti tuossa vaiheessa on rike ja näin ollen Mattilalle tilanteesta tuomitaan 2 pisteen kori 59-66. Nyt viedään pallo Jacksonilta, viedään kuitenkin säätöjen vastaisin keinoin. Keinoin eli siitä virhe Lapovicille, se on hänen toinen. Virheeseen nyt jo Nokian joukkueen virheet täynnä. Ei tavoita tuo Nelsonin syöttö. Joona Tehtorantaa, joka kaaren takana oli valmiina palloa radalle laittamaan. O'Mearalle. Hänet kuitenkin torjutaan. On tehtävä, että vauhdilla ohi Feltonin aina pohjaa asti ja sieltä. Tehtävä vapaa heitto viivalle sillä. Ja siitä tosiaan virhe. Nokia numerolle 5, Jalek Felton. Se on Feltonin 3. Virhe nyt Felton penkille ja Niko Marttila hänen tilalle. Törmää lopulta Tomasilla. TPlle tuossa 2 ero 3 pisteeseen ja nyt peli katkaisiksi aikaa, että tuossa äsken parketin pintaan kaatuneen Alasen jättämää hikilammikkoa hetki kuivataan. Näin on moppihommat saatu päätökseen ja aika lailla koripalloero tuomaan kaiken nähden ja kokeneen Pekka Saroksen käsissä pelivälinen Lapovitsille ottelu. Näin pallon alueen kattosella. O'Mara. Siihen kuitenkin syöttöön Jackson väliin. Törmää Nokia puolustukseen ja menettää tilanteessa pallon. Jacksonille siitä siis lyhyestä ajasta riistoa ja menettää omaan tilastosarakkeeseen. Alanen Jacksonia vastaa ja sieltä Saros näkee Jacksonin lyöneen alasta ranteeseen. Tuo virhe on sikäli kallis, että se on Jacksonille 4. virhe ja kovasti arvatenkin tuota tuomiota sadatelle Jackson vaihtoon ja Antoni Ikkarinen Jacksonin tilalle. 38 sekuntia neljännestä jäljellä hyökkäyskellossa, 14 sekuntia. Nokialla siis mahdollisuus johtoa kasvattaa. Käyttää pallon Lapovicilla sen jälkeen takaisin Mattilalle, joka ryhtää korille, ei siitä kovin valmista tule. Lapovic
kolmonen kuitenkin kova sellainen säkkiin. Ero 6 pisteeseen ja näin. Todennäköisesti jakson viimeinen hyökkäys KTP:lle ja pallo kapteeni Mike Bouncelle. Näin 8 sekuntia kun on jäljellä, tehdään palloskriini, näin se tapaa mennä. Siitä ei kuitenkaan kovin valmista tullut. Pallo saadaan kuitenkin Dante Tomasille. Aivan hyvä 3 pisteen yritys. Tomasilta ei kuitenkaan tällä kertaa osu. Viimeiselle 2 minuutin tauolle mennään tilanteesta 63. 69 6 pisteen lähellä. Lähellä on myös neljänneksi alku. Näin se pyörättää käyntiin. Peliväline Nokia Niko Mattila. Melton. Hyvin pysyy Joonas Lehtoranta Feltonin kyydissä, haastettu heitto Feltonille ja ei siitä tulosta. Felton aloitti ottelu hurjasti 3-3 aivan siihen ottelu alkuun. Sen jälkeen KTP on kyllä saanut miehestä ihan kohtuullisen otteen. Toki Felton 18 pistettä on tehnyt. Hyvin teki töitä myös Antti Nikkarinen tuossa pallo sieltä Nokian puolustuksen käsien alta. Koriin ja ero 4 pisteeseen, kun nyt viimein osuu myös 2 takaa. Juan Davis, tärkeä kori Nokialle. Davisin pinta saldo nyt 12 ja ero 7. Tarja Nelson, huolimaton syöttö. Tuossa ei kukaan enää sitä vastaanottamassa ollut. Joonas Lehtoranta tilanteesta pois pyörätti. Erittäin hyvää työtä Joona Tehtorannalta Peltonin puolustamisessa. Mike Bounce! Uudestaan Semeco-areenaa. Davis. Jälleen Pelton. Kova kori Peltonilta. Hyvin oli siinä tälläkin kertaa Joonas Lehtoranta mukana. Ja vielä sai omiltaan tilanteeseen apuja, mutta tällä kertaa Pelton oli liian taitava. Nyt hukkaa pallon. Olestaan Lehtoranta. Miehen reidestä se yli rajojen menee. Ja näin on jälleen olestaan WC Nokialla tilaisuus. Nyt 6 pisteen joukkoa kasvanut. Se puolusti aiemmin. Joonas Lehtoranta hyvin, niin nyt teki loistavaa työtä. Paikka on, mutta tuosta tilanteesta nähdäkseni KTP Dante Tomasille epäurheilijamainen virhemies. Kyllä kiistatta siinä alaseen osuu. Tuskin muuttuu, alainen nostellaan tuosta parkettista toki onneksi pystyyn ja varmastikin peli kuntoon, mies asettuu noita vapaa heittoja heittämään. Virhe oli Dante Tomasin 4. virhe. Kautta voittoon. Meni tuo alasen vapari. Sillä 7 pinnaa johtoon. Siitä epäonnistumaista virheestä johtuen pallo kuitenkin vielä Nokialle sisäänheittoa varten. Tomas, jolle tuo virhe olisi 4. vaihto. Pelton
hyökkäysaikaa nyt 6 sekuntia. O'Meara pieni heitto lähdettävä, Alanen se ottaa. Ja aika lailla tuohkioksia ainakin hiljentää sitten Vesuareena yleisön. Mahtoiko herättää huutaa, että heitto on menossa levyn kautta, en tiedä. Ja Ikkarinen korille ja sen jälkeen sieltä Nelsonin puolustaja irtoaa auttamaan pallo Tyrell Nelsonille ja siitä koria John O'Maralle, toinen virhe Nelsonille. Vapaa heitto, ero nyt 8 pistettä ja mikäli Nelson vaparissa onnistuu, niin sen jälkeen on siis ainoastaan 7 pistettä. Näin. Aikaa vielä 7.23, jotta mitä tahansa. Tässä ehtii vielä tapahtua tässä kamppailussa. On nähty isoja raneja puoleen ja toiseen. Nyt ei Alanen tuolta kerta kaikkiaan tilaa koritekoa löydä. Alto jää kuitenkin Nokialle. Ja siitä nyt alasta tällä kertaa rikkoo Michael Pounce. On Pouncelle vasta ensimmäinen virhe. Joukkojen virheitäkin kohteen vielä ainoastaan 2, joten sivusta jatketaan. Ja näin, hyökkäjän virhe. PC-4. Juan Davis. Ja se on Davisille 4. virhe. Tuota tuskin oli. Oli PC Nokian valmennusjohto tuohon tilanteeseen tilannut hieman kuriton pelaaminen siinä Davisiltä. Langford. Nikkarinen laitaan Joonas Lehtorannalle, joka pyörättelee sillä seurauksella, että hukkaa pallon, se saa Davis. Nelson. Ei osu Nelson 3. tällä kertaa. Näin tullaan jo toiseen päähän. Nikkarinen. Jälleen soi pilli. Nyt virheen tekijänä Aleksi Kantonen. Se on Kantoselle vasta illan ensimmäinen virhe. Nuo joukkueet vaihtavat KTP:ltä kentälle Jackson. PC Nokialta O'Meara ja Mattila. Langford. Levypallo. Lopulta Antto Nikkariselle. Rakentaa siitä itselleen kilpailu paikka tuohon kiteen mennyt ja asuri puhuu 2 pisteen arvoista 73-78 ja yleisö katsotaan otettua tarkoituksia. Nyt soi Henri Hilkkeenpilli, siitä kätensä jo rehdisti kohti kattoa nostaneelle Antto Nikkariselle. Virhe, joka on Nikkarisen toinen. Mikko Mattila. Siinä on määrällä, joka hyvin tuon pallon hakee. Kantonen vasta palloon. Neuvosto. Langford. Ympäri sisään. 75-78. Ja 20. Kappaleella jäljellä. Siellä. Aleksi Kantonen käy yhden miehen taistelua KTP:tä vastaan, käy sitä tuloksekkaasti. Ja nyt virheen saa Labovic. Kovin on rikkonaista tällä hetkellä. Pelimallat joukkueet pyrkivät toki puolustamaan aggressiivisesti. Erotuomari kolmikko kuitenkin tänään hereillä ja virheitä on verraten paljon tässä. Etenkin
tämän neljänneksen aikana vihelletty. Joukkueen virheet tällä hetkellä KTP 3, PC Nokia 4. Täysin vapaa kolmonen Michael Faustille, ei kuitenkaan tällä kertaa osu. Lavovitsille levypallo ja tuosta pallo lopulta jää PC Nokialle, vaikka siellä Jackson onkin kärppänä riistoa hakemassa. Ja KTP jälleen koko kertaa kartioinnissa. Kyllä sillä tuolla asiakkaalla ainakin tosiaan Peltonilta hieman on mehuja irti tänään taas. O'Mara. Sommitelma Davisin kanssa ei onnistu. KTP:ltä vaihtoon Tyrell Nelson ja kentälle palaa neljän virheen rasittama Dante Thomas. KTP pinna ykkönen tänään 18 pisteellään. Ja ykkönen ajaa korille ja se on merkki Thomasille. Syöksyä kovaa kohti rengasta. Että usein KTP takamia, että pallo tulee niin nytkin. Ja Thomasia tilanteessa rikotaan. Mies pääsee vapaa-heittoviivalta jälleen tuota PC Nokian 5 pisteen johtoa koettamaan kaventamaan. Toinen vapari pohjaan 76-80. Joten vielä 4 miestä. Yli 10 pisteen samoin kuin vierailija PC Nokialla, joka hyökkäyskuviota tällä hetkellä rakentaa Niko Mattilanin pallon jo Marrolla. Davis. Ja Davis kolmonen ohi. Nikkarinen. Ja Jackson, ei kuitenkaan Jackson tällä kertaa palloa koriin saa. Täytyy sanoa, että loistava hyvin Antoni Kanen on tilanteet. Tilanteet näkee, kun mies puolustajasta sen verran ensin pääsee, että lähtee korille ajamaan, niin usein Nikkanen tekee noissa tilanteissa täysin oikeita valintoja ja niistä tietysti pääsevät sitten joukkuekaverit kiinni. Kokeeseen puolustukselle siitä. Erävoitto. 3,5 minuuttia kamppailu jäljellä. Nikkarinen kiertää siinä O'Baron ja Liki koko Nokian puolustuksen sen jälkeen. Syöttö, jolla hän Jalen Jacksonia tavoiteltiin. Tavoitteli on kuitenkin epätarkka ja Stickersen saldoksi menetetty. Aapeli Alanen korjaa ja jälleen KTP puolustus etumenässä. Michael Pound, hyvää työtä. Askelrike ja menetys Alasen. Laidasta löytyy Jackson. Langford, Nikkarinen, Thomas, täyttävä kori, aivan siinä sokkiin asti, ei tarvinnut yltää, pallo yhteen käteen, siitä levy kautta koriin ja Thomasin ollessa ilmassa häntä selästä töytty, niin virhearvoisesti John O'Mara, se on O'Marallekin jo 4. virhe ja ero nyt 2 pistettä ja Thomasilla mahdollisuus siis tuoda joukkueensa jo pisteen päähän. Näin myös käy. Hieman alle 3 minuuttia jäljellä ero 1 piste, joten aikamoinen herkkupala Rilleri tai Nelvaiter meillä on eli 5 kortilla käsillä täältä Kotkasta. Pelton, joka on ollut hieman varjojen mailla, mutta jälkipuolista on nyt kuitenkin oiva tarjoilu O'Maralle ja O'Mara tehnyt 16 pistettä ja tuo korin myötä PC Nokian johto 3 pisteeseen siinä hieman onnekkaasti pallo lopulta jää isännille.
Nikkarinen jälleen korille. Ja nyt väittää kun on väärän ison käden ja torjunnan. Jälleen ero yhteen pisteeseen. Kerroin 20 jäljellä. Joukkuevirheet KTP 3. Heillä siis vielä virheen verran annettavaa. DC Nokialla joukkuevirheitä 5. Labovitsy heitto on pitkä. KTP:llä nyt tilaisuus jälleen napata johtopaikka. Jackson lähtee kolmoseen ja tärkeään paikkaan. Keillä Jacksonille 3 pisteen kori. Hetken tuli jo itsekin, että mennään aikaliselle. Ei mennä vaan ottaa vaihto David Heikille. Tipo Mattila kentällä. 84-82 ja nyt on Jacksonin täällä Pesenko-areenalla. Puolustaa Pesenokia takaa. Jälleen Mattilalle. Väyrän lähellä oli askeleen tuossa tilanteessa. Keskutekin pyörättelee tehokkaasti sieltä KTP-puolustukselle virheen. Ja tuo virheen saa Jalen Jackson. Ja se tarkoittaa sitä, että Jacksonin ilta puhde oli tässä. Tärkeä koulutuksen korja ei miehen viimeisesti. Positiivisesti tilastomerkinnäksi tuosta 5. virhe vasemmasta lämmintä. Tyrell Nelson viisikkoon Jacksonin tilalle. Jacksonin saldo tänään 11 pistettä. 5 levypalloa ja 4 koria johtanut syöttöä, joten varsin kelpo. Ja samoin toinen tilanne 84-84. Nikkarinen. Aggressiivisesti puolustaa Nikkarista Mattila. Kuulimme kaupalla jostain. Sieltä ilmestyy Josse Tomas. Nokian puolustajien yläpuolelta. Käsipalloa ja pallo, kai sen voi sanoa hieman onnekkaasti, läpi renkaan. KTP jälleen kahdettina johtoon. Tuli puskaa eteen Nokian pallon. Pahan paikkaan tuo menetys ja siihen reagoi Ville Tuominen ottamalla PC Nokian ensimmäisen aikalisän. 55. Pallo jää kun jääkin bounceille ja teki välittömästi virhe. Nokia numero 17. Niko Mattila. Se on Mattilallekin jo 4. virhe. Ja näin marssitaan vapaaehtoviivalle. Nokia sai tuosta sen, mitä halusi. Tai no, varmastikin ensisijaisesti halusi riiston. Sen jälkeen mahdollisimman nopeasti vaan kellon. Seis näin uskallan olettaa. Kaunsi, joka on vapaa heittäjä. Niin nytkin varmaa työtä. Kaunsin prosentti tämän kauden ruukosarjassa liki 88. Ja kun tämä on heittomäärä tuomioiden olevan jo yli 80. 4 pistettä nyt eroa. Aikaa 44 sekuntia. Samalla Pelton nautiskelee tuosta Mattilan namun passasta pallokoriin ja joukkue jälleen pallohallinnan päässä. Tomas purkaa tuon tilanteen. Sen jälkeen pallomäärä on jälleen Kasteri Marsbaumille, joka on tehnyt peräkkäin 4 tärkeää pistettä. Alainen pyörähtelee jälleen askeleen. Askeleenkin arvoisesti 4 pistettä eroa 25.6 sekuntia. Aikaa jälleen rikotaan vauhtia. Virhe Alaselle, se on Aapeli Alasen 3. Mike Bounce jää parketin pintaan sitomaan kengän nauhojaan. Ja hölkkäilee sen jälkeen noita 2 tärkeää vapaa heittoa.
nakkaamaan. Paussilta, joka tänään vapaaehtoviivalta on tehnyt 100% jälkeä. Näin. Veronikki on 6 pistettä, joten siellä tulee Heinokialle piirre. Helton saa siitä kolmosen. Se osuu. Kova kori. Jalek Feltonilta täysin elehtymästi. Mies tuon. Tuo kori tekee 17 sekuntia nyt aikaa. Mennään KTP-aikalisälle. Ymmärrän, niin tuossa hyökkäyskelloon asetetaan 14 sekuntia, näin juuri. Pallo saadaan Nikkariselle. Näyttävästi liikuttaa palloa. Se pelataan Michael Paulsille, joka on todella ison rooli ottanut tässä ottelun viime hetkellä. Siinä on ratkaisella menetetty. Tämä ottelu voittaa kannalta nokia pallon suhtaan. Helppo ei enää heittoon lähde. Näin toi Kumperin 94-89 Helppoisen vaiheiden jälkeen KTP-Basketille riemastuttava voitto ottelussa jota pitkään.